Että alun perin tämä idea tähän tuli oikeastaan siitä, että meillä tämä henkilöstö- ja koulutussuunnitelma on kuitenkin tästä vuoden aikana tulossa myös. Niin todettiin, että tämä siihen sopisi tukemaan rinnalle oikein hyvin. Ja sitten myös nämä meidän toimintaympäristön haasteet, eli tätä tehdään myös työksemme ja jäsenistöllä, kuten kaikki tiedätte, niin jotenkin nämä haasteet edelleen ovat olemassa. Ja sitten sen lisäksi niin totta kai meidän oma toimintaympäristö, että kyllä sidosryhmissä ja ei sen AY-liikekään ihan täysin tasa-arvoinen varmaan vielä ole. Sitten meillä on, toki koetaan, että tämä projekti edistää myös sitten muita tekijöitä, kuten meidän henkilöstön hyvinvointia. Sitten meillä on uusi liittostrategia, meidän arvoissa on tasa-arvo, niin koettiin, että tämä sopii niihin myös hyvin. Ja mä itse toimin myös meidän työsuojeluvaltuutettuna näin, että siinä on paljon yhtymäkohtia sitten myös tässä tasa-arvossa. Eli mehän tehtiin tämä suunnitelma, oli jo aika hyvässä vaiheessa, niin oikeastaan pelkästään näistä henkilöstöstä nousseiden toiveiden ja teemojen ympärille. Eli tehtiin tähän liittyen kysely ja sitten myös käyty keskusteluja, että on mahdollista ollut kommentoida kasvatusten ja sitten myös anonyymisti. Ja ollaan yritetty panostaa oikeastaan vaan siihen tämän suunnitelman sisällöissä, että koska tämä on niin laaja alue ja meitä on niin vähän, niin ei ole oikeastaan mitään järkeä lähteä avaamaan kaikkea, vaan ollaan otettu ne meidän erityispiirteet siihen. Ja aika pitkälti loppujen lopuksi ne asiat, mitkä nousi esille, niin ei ollut niinkään sukupuolen tasa-arvon viittailijat. Meillä se koettiin aika hyvinkin olevan tällä hetkellä tasapainossa, mutta sitten siellä tuli esimerkiksi läpinäkyvyyteen, töiden organisointiin liittyen tuli keskenäiseen arvostukseen, kun täälläkin tuli puheeksi nämä yleiset käytöstavat ja muut, niin sellaisia ehkä tuli enemmän sitten esille, niin niihin on myös koetettu ottaa tässä huomioon. Tässä on yksi tällainen osio, missä on sitten käydään läpi tätä meidän arvojen toteutumista ja täällä on mainittu myös tämä tasa-arvo siinä, miten se näkyy työpaikalla. Pohditaan sitä itse, että miten omassa toiminnassa näkyy se, miten kohtelet muita ja tulee tällaisia ehkä huomaamattomiakin käytäntöjä esiin siinä omassa toiminnassa, mutta myös sit siinä, mikä on jäsenten parissa. Esimerkiksi kun antaa palkkaneuvontaa, mitä itse teen, niin miten huomioin sen naisten ja miesten palkkaeron vai huomioinko vai näin. Se on tällaisia, mitä on hyvä tarkastella siinä omassakin toiminnassa. Eli tämän tyylin, että siellä on poimittu näitä teemoja, mitä sieltä nousee meidän omasta kyselystä ja sitten tavoitteet, mitä me halutaan ensi vuoden aikana saada tehtyä. Sitten ne konkreettiset toimenpiteet, vastuuhenkilöt, aikataulu ja sitten mitkä on ne seurannan mittarit. Eli tämän tyylinen taulukko siihen on tulossa lopuksi. Se on aika hyvässä vaiheessa jo, mutta mä ehkä näytän sen kaikille ennen kuin näytän sen täällä. Yhdenvertaisuuskysymykset, eli meillähän tulee tästä myös nimeltään tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelma. Ja toivottiin, että siitä saataisiin myös näistä yhdenvertaisuuskysymyksistä ikää ja sitten muun muassa esimerkiksi sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt huomioitua sitten tässä myös meidän omassa suunnitelmassa. Ja me lähdettiin nyt sitten tänä vuonna mukaan myös tähän Helsinki Prideen ja kerättiin tämmöisen Ben of Finland kirjoituskilpailun kautta kokemuksia meidän jäsenistön ja myös muiden kokemuksia työelämästä ja että saadaan sieltä myös sitten materiaalia tähän meidän omaan suunnitelmaan, mitkä voi olla sellaisia käytäntöjä, mitkä työpaikalla näkyy eikä itse ihan täysin huomata. Ja sitten vielä sellainen toiminnallisempi päivä olisi tarkoitus tehdä tähän liittyen ja pohdittiin tässä etukäteen, että se voisi olla ensi vuonna tuo tasa-arvon päivä, eli missä sitten henkilöstölle tuodaan tämä suunnitelma esiin ja ihan käytännön harjoitusten kautta niin käydään läpi sitä, mitä myös henkilöstö voisi tehdä, eikä ainoastaan sitten me avainhenkilöt.